Ja vielä yhden levyn verran meillä olisi täällä Ovenkahvatehtaan lähetyksessä aikaa toivelevyille. Numerohan, katsotaan ehdinkö sanoa sen loppuun, oli siis 0900 2 11. Halo? Halo, täällä on taas Vepu! Meillä onkin tänään siis tasan 2 soittajaa tähän ohjelmaan. No, mitäs Vepulle tällä kertaa? No pitäis olla semmoinen, että ois niinku torsi, mut ei kuitenkaan sit torsi. Et vaikka ilman laulua ja sit vaikka jotain lattariisi samaa. Vepulla on nämä toiveet aina vähän sinne päin. Mistäs tällainen toive nyt päähän pälkähti? Me ollaan tässä katso muijan kanssa kahdestaan, niin Pasi toi Light My Fire ilman sanoin, niin mie jäi katso itteen ne laulut siihen tuossa olohuoneessa. Ja sit paas semmoinen mampokomppi siihen, niin muija joraa. Onks teillä tämmöstä? Kyllä löytyy. Edmondo Rose ja Light My Fire. Ei toimi mikään, ei sitten mikään, mikään ei toimi, mikä neuvoksi? Soita Ketutuksen asiakaspalveluun. No minäpä soitan, jos se vaikka auttais. Tervetuloa Ketutuksen asiakaspalveluun. Mikäli haluat palvelua suomeksi, paina 1. Mikäli haluat palvelua jollain muulla kielellä, paina risuaita. Mikäli puhelimessasi ei ole risuaitaa, voit tilata sen osoitteesta www.tilaamitäpäähänpälkähtää.com. No suomeksi! Mikäli asiasi koskee yleistä ketutusta, paina 1. Mikäli asiasi koskee naapurisi helvetin hienosta uudesta autosta johtuvaa kateutta, valitse 96, 99, 127, 626 tai 100A. Yleinen ketutus! Kaikki asiakaspalvelijamme ovat varattuja. Mikäli haluat kuulla tämän jonotusajan taustaäänenä musiikkia, paina 1. Mikäli haluat kuulla hetekan narinaa, paina 2. No musiikkia! Kaikki asiakaspalvelijamme ovat edelleen varattuja. Olette jonossa ensimmäisenä, mikäli olette selvinpäin. Jos olette selvinpäin, painakaa 1. Jos olette kännissä, painakaa 2. Selvinpäin!
Kaikki asiakaspalvelijamme ovat edelleen varattuja. Teitä palvellaan hetkisen kuluttua. Voitte osallistua odottaessanne veikkaukseen, jossa arvaatte itse kuinka kauan odottamiseen kuluu aikaa. Mikäli aikaa kuluu mielestänne puoli tuntia tai yli, valitkaa 1. Mikäli vähemmän, painakaa 2. Vähemmän! Kaikki asiakaspalvelijamme ovat edelleen varattuja. Voitte odottaessanne vastata mielipidekyselyyn, jos teitä ketuttaa juuri tällä hetkellä enemmän kuin ennen soittamistanne, painakaa 1, jos vähemmän, painakaa 2. No ehkä vähemmän. Valitsitte 2, eli teitä ketuttaa vähemmän. No hyvä. Sillähän siitä selvittiin. Paskaakos tässä enää pitemmälle yhdistelemään? Tämän puhelun hinta oli 59,90 minuutti plus ppm. Soittakaahan taas uudestaan ketutuksen asiakaspalveluun, kun siltä tuntuu. Tässä olivat tämänkertaiset aiheemme, eli hyvää. Jahas, ja sieltä vielä joku yrittää soittaa levytoiveita. No, vastataan nyt ainakin. Haloo? Hallo, hallo! Salamiseppo täällä. Kuulekko nää, ootko nää siellä? Ehtiikö vielä toivoa? Ei ehdi, ja eikös me sovittu, että te ette enää soita tänne? Sovittiin pöliä, mutta minä sovin se itteni kanssa uudestaan. Nyt minä haluan kuulla Luxemburgin Euroviisu vuodelta 73. Vaikka sä heti soimaan, ootko nää siellä vielä? Kuulkaas nyt, meiltä loppuu lähetysaika tässä muutenkin, eli ei onnistu. Mitä loppuu? Kuulemiin ja näkemiin, Seppo Salami, siellä puhelin. Mitä hävisit? Kuule. Ootko nää siellä vielä pösilöä? Lähetys täältä oven kahvatehtaalta päättyy. Mitä helekuttia? Ei nyt ei lopu mikään. Kuulemiin. Tästä se vasta alkaa. Thank you.